No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontoloks. Tervetuloa uuden videon pariin. Tän videon aiheena on 6 viikkoa jäljellä TikTok ja kännykkästriimiin luomaan. Joo. 6 viikkoa vielä. 6 viikkoa vielä jäljellä. Ja mä sain taas haukkumiskommentteja, mut ihan sama. En voi sille mitään kun saan niitä. Joku kommentoi sellaista, että oot läski. No, en mä voi älä mitään, että millä mä näytän. Se on jokaisen oma valinta, että millä mä näytän. En toista kuulu kommentoida, oot läski ja jenne. Siinä voi pahoittaa mieltänsä. Kyllä mä vähän pahoitinkin. Mut jatkossa koitan olla lukematta näitä ihan kommentteja tässä ensiesitys säteessäkin. En oo ikinä paikalla, kun ensi esitys käynnissä, kun en halua olla paikalla vastaamasta vihaajille. Vihaajat vihaa, ei sinä asti vihaa, antaa niitä. Nä, vihaajat vihaa. Kyllä. Vihaajat vihaa. Veitsi takaisin ja antaa niiden. En mä muista mitä se sana olikaan. Nä. Joo. Anna vihaitte vihata. Kyllä. Ai että, 6 viikkoa vielä lomaa ja sit loma päättyy TikTokissa sekä liveissä, näin live striimi kännykkä. Pysytäänpä siinä TikTokin loman loppu sitä ennen TikTokin loman loppu. TikTok loma loppuu 7. päivä ensi kuuta ja sit kännykkälivet loppuu. Tää 9. päivä 10. Joo.
ajatellaan enää 6 viikkoa siihen, että saan nime päälle. Uhu. Juu, kännykkäliivet. Sitten palaa laululiivet. Maissaa sitä striimata myös kitarakanavallekin jotain silloin. Ja sit ehkä on raakavideollakin jotain. Ei ehkä nimeä. Voisin herättää toi Jonnun raakavideokanava. Elo taas. Kyllä. En ymmärrä, että miksi Jonnun raakavideon kommentit aukeaa aina itsestään. En vaan ymmärrä. Kyllä. Täällä siitä vaan mennään. Kotia kohti. Juu. Mut joo, mä taitan lopetella tää video ja jatkan musiikin kuunnella. Mut mä oon niin ilmoitin, että 6 viikkoa aina jäljellä, että joo, se on moro.